Laitapas tuo Mairin sukki sisälle nyt tuossa. Ruvetaan vähitellen tuota sitä laturia kahtelemaan. Suihkuhävittäjä. No, aakas sä näet. Siellä mennään. Montakin tulee. Kolme. No ne ei näe tuota varmaan tuossa radaarissa. Kato ottaa. Noita se ei radaari näettele. Ei näe mitään. Ne on tuota... Tutka ulkopuolelle. Mä nyt Mersu sisällä. Siinä katse mese on rotkottana on. Rotkottana nyt olla. Nähtäköhän tämä edes niinku kääntää. Taas sinne virittoo silloin jää kyllä, mutta onhan se seessu sinne jonkun aikaa. Suotas tämä jo talliin tuota oottelemaan parempia. Korjaas hetki. Sehän korahti käänti. Antapa lasien vähän sulle. Se nousi perkeleesi.
paska. Tämä kyrpä nousette. Missä on Lapi? Tää vittu sinä ahista. Mä tuolla on. Saatana.
puhele. Voi lähen, elä. Se hie paha. Not off.
perse. Oli helppo homma. Se oli helppo juttu. Automaatti ja takapotku ja sitten upouksissa tuolla. Onhan se ihan mukaan. Voi jumalaat. Siellä se oli niin syvässä montussa vannut takaset. Ne kun ei sua oikein pitoja, eikä saa heijattua kunnolla eikä persen reikkeekkä. Joo, mutta jatketaanpa tästä, kun pulssi laantuu ja jaksaa ruveta. Kiitos, hei!